Ja se on morjesta. Nyt ollaan MotoGP 21 parissa. Ja nyt mennään itse asiassa ihan ensimmäisenä ottamaan tollaset musiikit pois, koska mä en nyt niistä kyllä niin tykkää. Eli MotoGP 21 tosissaan pelinä, ja tässä on nyt jonkun verran uudistuksia. Mä sen verran siis, mä oon ajanut tätä nyt 2 kierrosta. Lähinnä siis testasin, että miten tää pyörii näillä grafiikka-asetuksilla. Ja otetaan tosta uusi GP. Totesin taas sen, että mä oon viime syksynä viimeksi ajanut MotoGP-peliä. Ja tää menee joka vuosi aavistuksen vaikeammaksi. Nyt tuntuu, että tänä vuonna tää on mennyt todella paljon vaikeammaksi. Niin otetaan toi kymiringi. Ja mä otan suosiolla täältä vaikka 45% ton, ja mä annan noinkin olla tuolla päällä. Täällä mulla on kaikki tässä real-kohdassa, mutta en tiedä, voi olla, että nämä 2 mun on pakko ottaa käyttöön. Mä näytän kohta minkä takia. Ja tää on kyllä semmonen juttu taas, että hello, MotoGP fans, että tosta ei tuu niinku yhtään mitään, ei yhtään mitään. Eli meillä on nyt Rossi alla tällä hetkellä, ja mulla on nyt tosissaan tommoset ajolinjat tai tommoset. Tässä on mun mielestä, tää on aika niinku siisti systeemi. Tää ei kauheesti häiritse ajamista, ja se näyttää noin jarrupaikat ja noin. Mut mulla on nyt käytännössä noista elektroniikoista niin kaikki luiston estot, keulimisen estot ja kaikki tämmöset niin aivan maksimissaan. Eli ne ei oo niinku varsinaisia ajoapuja, vaan ne on niinku mitä tämmöisessä pyörässä on niinku oikeestikin. Ja niinku nähdään, niin tää pyörä on jotenkin todella vaikea nytte hallita. Tää elää todella paljon enemmän. Eli tommosissa niinku suunnanvaihteluissa ja tämmöisissä, niin tää yksinkertaisesti lähtee alta pois. Tää ei myöskään meinaa pysähtyä jotenkin enää niinku yhtään millään. Sitten tuolla nähdään tuolla oikeassa alakulmassa, niin näkyy noin jarrujen lämmöt, mitkä nyt on uusi juttu. Eli jos ne pääsee liian kuumaksi, niin ei pysähdy. Tai jos ne on liian kylmät, niin ei pysähdy. Mut kun nyt ainakaan niinku tälleen tässä alkuun, niin se ei tunnu olevan se ongelma, vaan se, että mulla yksinkertaisesti pysyttää pyörä niinku lapasessa yhtään. Ja mä jo siinä viime vuoden versiossa huomasin sen, että jos noi sähkösysteemit on täysillä, niin kierrosajasta jää parhaimmillaan pari sekuntia ainakin pois. Ja niin kuin nähdään, niin ja tosta edellä olevasta on aika tavalla jääty. Ja tää pyörä ei niinku koko ajan on perä johonkin suuntaan, se on ilmassa tai sivulla tai jotain. Et noit ois niinku pakko pienentää noita arvoja tossa. No, laitetaan ne vaikka 3. Eli me ollaan nyt jo 4 sekuntia jäljessä kärkeä, 4,5 sekuntia. Ja nyt kun mä laskin noita
arvoja tuolta, niin nyt mulla on kolmosessa, niin kun vitonen on maksimi, niin tää pyörä elää vielä enemmän. Me ollaan jo puoli sekuntia meidän nopeinta kierrosaikaa edellä. Mainin ainoastaan ton ansiosta, mutta nyt tää on vielä vaikeampi saada pysähtymään, vielä vaikeampi saada kääntymään. Ja hiukan kun kosket kaasuu, niin perä on alta. Mut se, että nyt mulla on vaikeustaso, mihin mä laskisin, 45 vai? Ja mä oon siitä huolimatta nyt tosissaan tässä vaiheessa noin sekunnin perässä kärkeä. Ja mä oon nyt tämänkin nopean kierroksen aikana niin varmaan 4-5 kertaa tota revindia käyttänyt. Sinällään hienoa, että on niinku pyörä alkanut elämään ja näin, mutta tää hallinta menee ihan mahdottomaksi. Ja se mitä mä sen Race Room Experiencein, eikä mikä Race Room Racing Experience, mikä onkaan, niin sen kohdalla on sitä just sanonut, että kun vaikka siitä pitää taukoa, niin siihen voi vaan hypätä kyytiin ja se tuntuu heti siltä, että tätähän mä oon aina ajanut, eikä siinä tarvitse kauheasti säädellä autoa tai mitään. Mut kun tässä tuntuu, että se on ihan sama, mitä mä teen, niin tota näin. Aha, mulla meni niinku tohon sitten. Mä olin joku kymmennyksen. Ei kun olihan, mä olin 3 sekuntia parempi. Sitten tässä on tämmönen, että jos sä kaadut, etkä vedä mitään rebindiä, niin tää ei palaudukaan enää tonne radalle, vaan tässä on tämmönen ihan törkeen hidas, ennen kuin mitkään kontrollit toimii. Sitten se lähtee tolle todella kämäisesti juoksemaan. Ja nostaa tän pyörän itte. Siis tää on niin tönkkö. Niin tönkkösysteemi. Siis tää niinku... Tää ajotuntuma on edelleen se periaatteessa sama hyvä, mistä mä tykkään. Mutta tää on vaan mennyt niin hävyttömän vanhaksi kuin vaikeaksi. Nyt pystyy lähteä liikkumaan. Kattokaa kuinka kauan tossa niinku menee aikaa. Se on niinku ihan törkeen hidas. Mutta niinku... Saiskohan täältä... Ei niitäkään, ei saa tietenkään täältä säädettyä. Mennään katsoa tänne, saaks täällä. Ei, eli se on pakko mennä main menun kautta, että mä saan sen vaihdettua sen. Täältä. Eli laitetaan nää tohon. Ja tässä mä laitan tonki. Mä haluaisin mennä niin realistisena kuin pystyy, mutta siis tää on niin hävyttömän vaikee tällä hetkellä, että niin kun en vaan niin kun, en tiedä oikein mitä sen kanssa tekis, mutta se, että tästä niin kun, tää periaatteessa mä niinku ymmärrän, että sit kun sä pääset tohon sisälle, tää oli ihan sama juttu viime vuonnakin, niin se on niinku todella kiva se ajomalli, eikä siinä on varsinaisesti mitään vikaa. Päinvastoin se on mun mielestä niinku entistä niinku parempi, mutta se on niin vaikee oppia, että kun sä et voi pitää mitään taukoa ollenkaan,
Oho. Nyt toi siis muuttaa jotenkin esimerkiksi kaasun sitä käyrää, että kun mä painan kaasua, että miten se käyttäytyy, niin on selvästi parempi. Nyt tällä asetuksella. Ja samaten nämä kääntymiset pitäisi olla jotenkin smoothimpia ja helpommin hallittavia, ja ne onkin. Just. Ja mullahan viime vuonna mulla meni ihan totaalisesti motivaatio siinä vaiheessa, kun mä pääsin tohon MotoGP-luokkaan. Ja huomasin, että mä voin pitää yhtään taukoa tästä pelistä. Anteeksi, nyt loppuääni. Yhtään taukoa tästä pelistä ja mä en voi missään nimessä ainakaan minkäännäköistä muuta ajopeliä pelata, koska se kaikki tuntuma katoaa täysin. Ja sit pitäisi käyttää vähintään tunti siihen, että säätää pyörää. Niin se ei vaan se ei oo hauskaa siinä vaiheessa. Voin muuten sanoa, että tää tulee olemaan semmonen, mitä en tuu koskaan käyttämään missään kisassa. Sit nää äänetkin. Kenen tossuist kuuluu tommoset äänet? Siis tää on miks tämmönen on tehty? Mä olin ihan innoissani tästä silloin, kun mä kuulin, että tää tulee, mut nyt kun mä näen, miten tää on toteutettu, niin jos sun osaaminen on toteutuksen luokkaa tollanen, niin älä tee. Mut se, että nyt on menty sen pisteen yli, missä pelaaminen ei oo enää hauskaa. Se on eri juttu esimerkiksi ajopeleissä, koska sit sä voit tuudittautua kuitenkin siihen, että ratilla tää on kivaa ja tuntuu aidolta. Mut kun tätä sä et voi pelaa millään tommosella. Pääseekö tästä miten kauas juoksemaan? Että tää on semmonen, että jaha, täällä menee läpinäköjä. Että tää on semmonen, että sä pelaat tätä padillä. Niin sä pelaat tätä padillä, ei se auta mitään. Et se ei et sit kun se ei oo hauskaa, niin se ei oo hauskaa, sit se menee vaan yli. Sen verran mä kareria katoin, että pystyykö siellä aloittamaan esimerkiksi suoraan MotoGP:stä, mutta nyt mä oon jo tullut siihen tulokseen, että mä en edes halua aloittaa MotoGP:stä. Mä en kyllä halua aloittaa Moto3:stakaan, mutta Moto2:sista kyllä. Ja tää on taas tämmönen, että en tiedä, tuunko tästä oikeasti tekemään juurikaan videota. Jos teenkin, niin voi tulla ihan satunnaisesti, koska mä en jaksa käyttää sitä aikaa pelaamiseen videoiden ulkopuolella. Mitä tää vaatii, että niissä kisoissa pärjää mitenkään järkevästi. Ja tosissaan tää on hyvin samantapainen kuin oli se viimevuotinenkin. Nyt mä laitan itteni Moto2:iin, koska toi MotoGP on semmoinen, että mä luulen, että mun ei kannata sinne siirtyä koskaan. Tää on mun mielestä hieno systeemi, eli joko täyskalenteri,
tai sitten yhden kisan vajauksella, mutta virallinen 2021 vuoden kalenteri, että miten oikeasti ajetaan. Eli esimerkiksi täältä puuttuu toi toisena kisana ollut Termas, siinä on Losail tilalla, ja sitten kolmantena kisana olisi pitänyt olla Austin, niin se puuttuu. Ja sitten sen jälkeen, hetkonen, Mukella Le Mans, muuten ne taitaa olla aika lailla samat, joo. Eli käytännössä Jenkkeihin ei sitten ole menty eikä tonne Argentiinaan. Mä otan sen. Nää nyt on ihan tismalleen samat kuin täällä on ollutkin. Katsotaas, täällä on ihan samat noin hinnat noissa. Otetaan tää, missä on paras raha, koska tota noin, mä nyt haluan niinku siirtyä taas sitten muualle, mutta tota, eikä perusteta uutta tiimiä, vaan mennään johonkin valmiiseen. Kaikilla on samat tavoitteet. Täältä periaatteessa kannattaisi ottaa se, että missä on niin kuin paras tota, noin allekirjoitusbonus, koska GP-bonuksiin ja tota, noin Championship Goal-bonukseen en ihan kauheasti luottaisi. Eli täällä on nyt käytännössä Tenor American Racing Kaleksi, mikä Jenkki systeemiin kyllä haluaisi ton NTS, RV Racing, GP. Ja tota, tää on sitten niin NTS ja sitten on Augusta. En tiedä, pitäisikö, mä ehkä otan Augustan. Joo, mä otan Augustan. Täällä ei nyt ihan kauheasti mitään muokkailla. Pistetään nyt vähän ton tiimin väreihin edes. Nämä voisi olla kyllä mustat. Ja nämä voisi olla tota, mitä liian harmaata. Tuossa on joo, toisaalla toi. Aika monta näitäkin nykyisin jo niinku on. Ai, täällä on tämmösetkin. Yhden sormen jarrutus. Me otetaan yhden sormen jarrutus. Itse asiassa katsotaan, onko tuolla jo jotain online-kontenttia. Kun mä tätä videota teen, niin edellisenä päivänä tämä peli on ilmestynyt. Onhan täällä jo vaikka kuinka paljon. Onkohan tää tota noin mites täältä etitään?
tota löytyisikö joku uusi. Musta tuntuu, että toi, minkä mä tohon otin, niin oli se, minkä mä oon viime vuotiseen ladannut. Itse asiassa toi on aika siisti. Mä otan sen. Nää voisi kyllä tosissaan sen nimen sijasta ottaa jonkun niinku tommosen sponsorin. Vaikka se Red Bulli esimerkiksi, missä se oli. Otetaan taas semmonen ja katsotaan vielä niitä kypäriä, mitä siellä ne on. Ihan siisti näköisiä porukka niinku jaksanut väsäillä. Mennään katsoa tonne. Taitaa mennä kuitenkin. Taas noin päin ne. No en tiedä, onko siellä nyt mitään niin mielettömän siistiä. Pitäisikö ottaa tää? Tää on vähän tämmönen... On vähän niinku sinistä niinku Suomessakin. Otetaan semmonen käyttöön, niin ainakin joku kustomointi. Confirm. Sitten mennään... ...kattomaan ja... Mä luulen, että tässä nyt ei lähdetä mitään... Itse kisaa ajamaan tässä ensimmäisessä videossa. Mä luulen, että... Hetkonen, technical stuff. Näinhän meillä on rahaa tai tota kehityspisteitä vielä. Kehityspisteitä vielä mihinkään, niin lähdetään tosta sitten vaan. Next event. Eli tonne. Losail. Lähdetään vaan nyt katsoa, että miten me pärjätään. Pärjätään niin kuin esimerkiksi harjoituksissa ja tota noin. Tuun tekemään nyt ainakin yhden kisavideon. Katsotaan sitten.
Oho, tänne on tullut enemmän näitä. Mennään siitä saman tien sit testaamaan. Joo, okei. Okei. Joo. Ei ole muuten yhtään sen helpompi kuin se MotoGP. Siis ei vitsit. Ihan niinku... Hiukan kun koskee tohon kaasuun, niin siis sanotaan, että jollain pleikkarin ohjaimella, niin mä en varmaan kykenis niinku pleikkarin nelosen ohjaimella, niin mä en varmaan kykenis ajamaan ollenkaan. Voin kykene tälläkään, siis ihan törkeä vaikee. Kaksi pilkku neljä sekkaa tässä vaiheessa nopeinta aikaa perässä. Siis tää on ihan törkeä vaikee. Ei. Siis niinku... Kolme ja puoli sekuntia kärkeä perässä 45% tekoälyllä. Ei juman kautta. Joo. Saa nähdä, tuleeko edes sitä ensimmäistäkään kisaa, koska siis tää on niin törkeen vaikee, siis ihan hävyttömän vaikee. Huhhuh, miten niinku tää on saatukin näin vaikeeksi, kun mä en yksinkertaisesti haluais pistää siellä niitä niinku luistonestoja ja niitä päälle, koska se menee sit välittömästi siihen, että se on ihan täysin kiskoilla menevä kapistus, ja ei sekään ole hauskaa, vaan se pitäisi olla semmoinen, niin kuin, että se on kiva pitää semmoisessa pienessä niin kuin,
epätietoisuudessa, että pysyykö se lapasessa vai ei, mutta että olisi joku realistinen mahdollisuus pitää se lapasessa. Tällä hetkellä ei ole. Ja mä vähän pahoin pelkään, että mulla ei riitä niin kuin peliaika siihen, että mä pystyisin taas oppimaan tämän, että miten toimii. Mutta katsotaan, mä nyt yritän ainakin varmaan jonkun kisan edes tuolla Quick Modissa tehdä videona, että nähdään millainen se kisa, koska mä en ole itsekään käynyt katsomassa, onko tekoäly esimerkiksi muuttunut, mutta sitä täytyy laskea ihan älyttömästi sitä tekoälyn tasoa, mutta tämä oli tämmöinen ensimmäinen pikatutustuminen, ja täytyy myöntää, että ei kovin positiiviset fiilikset jäänyt mulle, mutta niille, jotka oikeasti tahkoo kymmeniä tunteja tätä, niin musta tuntuu, että tämä on mennyt todella paljon eteenpäin ton ajomallin kanssa. Siis se on hyvä, mutta, tai siis todella hyvä, mutta kun se on ihan liian vaikea lähes kaikille, joten se on niin kuin mun kannalla tällä hetkellä huono asia. Mutta se on tältä erää. Morjestaan.